Kato! Urheiluautoon ja naisten kissan ja näin ollaan liikenteessä. Salonpää on tässä vaiheessa tuossa Detkan hännillä sen verran. Tästä osaan sanoa, katsotaan noita muita sijoituksia. Kun saadaan numerot tänne torniin saakka näkyviin, kärkipaikka. Se on Korpelalla, kakkospaikalta löytyy Lammi. No niin, ja mennään seuraavaan. Sen jälkeen on Eveliina. Näin ainakin otattu tuossa ilmeisesti autolla. Hyvää kärkipaikkaa varmana voit pitää tuota paikkaa, että ei auta yhtään himmata. Siellä on vielä pari kuljettajaa takanakin röllöökin ja paikalla. Heikkinen yhtiöt, Hajato Oy, Fortsatek Oy, ne löytyvät Hannilan Emmin tukijoista. Sali ja lenkkeily on tosiaan Emmi harrasteena kolmas paikalla, ajelee ja näin kolmikko sieltä tuolta. Viimeistä kertaa tuon aloittaa. Ketomäki. Menee, enpä puhu vielä mitään. Onko se sitten Rahkolan tai kumppaneiden paikkaa, mistä me katsomme näistä Rahkolaa Ketomäki. Upeasti on suojaa. Ajamassa jälleen jatkoa. Kalasaari Torkko, he ovat A-finaalista, he ovat maalilinjan ylittäneet ja näin Rahkola ja Hukku Ketomäki menevät sijoitus. Rahkola, Hannila vielä. Ja näin puolikierrosta on matkaa tuossa lipulle kilpailijalle 11, mustavalkoinen lippu, mustavalkoisen lipun syynä painaminen. Kilpailija 11, musta lippusyynä 2 kertaa lippu ja sen Rahkolan paikalla on Hukku Ketomäki.
Grönportti kakkosena, Alasaari kolmantena, Susanna Kokkonen adettaa nelospaikan ja vitospaikalla sieltä löytyy Ilona Lammi, sitten on Nuppu Ketomäki. Ja näin ensimmäistä kertaa jo lasketellaan alakaarteeseen. Siinä ei kauaa nokka sovittu tuolla takakaarteella. Ja nyt Alasaari juonessa saanut kiinni Kukkonen myöskin Kukkonen mukaan. Hän on aivan tuossa 4 sekunnin mukana. Vietävät kärkikolmikkoon nähden, mutta mutkissa alkaa puntit vähän tasoittumaan ja siellä otetaan kiinni. Alasaarikin on pian pikkusen jäljellä. Grönportti kakkosena. Ja Kukkonen iskee varmasti. Ja nyt olisi Torkon kannalta hyvin tärkeää, että Alasaari pääsisi Grönportin imuun. Silloin Grönportti lähtisi peittelemään ja pitämään, varmistelemaan tuota kakkospaikkaa. Ja nyt on aivan imussa. Eli nyt joutuu Grönportti miettimään myöskin Alasaarta. Se on virullinen tilanne Grönportille. Siinä joutuu puntaroida. Hakeeko Ilona